jätkää komentoitu ihan järkyttävästi. Oho. Ja muuallakin kuin meidän koulusta. Kaikki jätkijätkin pitää Lari ihan itkupillin. Oliks tota sittenkään ihan fiksu laittaa Facebookiin? Kenen puolella sä oikein oot? Sä et vaan uskalla nostaa sormeeskanit korilloin vastaan. Ois toi silti voitu näyttää vaikka vaan Larille. Se ois ollut ihan riittävä kosta. Mikä ei ole riittävä verrattu siihen, mitä se on kiduttanut muita? Ja sitä paitsi sä autoit sitä sen kukkaillisen kuvankaan. Olet sä sen mukana? Mä en vaan haluan, että kukaan joutuu kärsiin. Tää on Larille ihan oikein. Laita pyöriin vielä kerran. Tuo on törkeä. Laita pois. Mä tuun mennä enää mihinkään. Jengi naurannut pihalle. Mä tajun, mitä Elias on voinut tehdä tolleen. Ja sama. Kai mä nyt näe, että toi satuttaa sua. Ja kun se matsi häviää, jos oot tarpeeksi. En mä stormin tää videoa. Laita Eliaksi ottaa toi heti pois. Eikä kaikki on äänessä jo. Entä mormittaa se otsikko? Miksi se piti vetää mä etään mukaan? Pitäisikö kuitenkin joku leffa? Telkustu mitään. No mitä? Miks Lari itkuvirret enää riitä? Hei tota, mä lähden tästä himaan. No, anna mä katon. Eikö sun törkeydellä ole mitään rajaa? Sä vissiinkin näit sen. Se Facebook-video. Joo, näin. Joo, mä tiedän, että mä lupasin sietää Lariin. Mut se tekee se ite mahottomaksi. Sä ansait sitä läpää ihan täysin. Sä voit heittää niin paljon läppää, kuin sä haluat. Mut jätä kuolleet rauhaa. Siis mitä sä oikein puhut? Larin äiti on kuollut. Miten multa on voinut mennä kokonaan ohi, että Larin mutsi on kuollut? Ei tollaista voi tietää. No toi selitys se nyt hirveästi auta. Lari, hei. Sori sit videosta. Väistä. Ja sun mutsista. Mä poistin sen videon jo. Me ei tiedetty sun äidistä. Voisko tää vihanpito nyt jäädä tähän? Ei todellakaan. Sä maksat tosta tempostas. Olisiko toi susta hyvä? Ei toi sovi sulle. Ehkä mä pukeudun sit supersankariksi. Vielä Lari turpaassa alkaa taas urpoilee. Joo, toivottavasti sillä olisi matsi tai härkät samaan aikaan. Vai kiire pakottaa sen kuitenkin sinne mukaansa. Tuut sit mun viitalle piiloon. Morjens! Mitä sä teet koulun jälkeen? En mä tiedä, mulla on 3 koulua, mutta ei mun sen jälkeen. No eiköhän ne nyt pärjää siellä. Sulla on mennyt puolet tästä leffasta ohi. Mä oon heittänyt hyvästä jo 1,5 tuntia tuolla. No niillä on joku koulujuttu kesken. Mä 2 pussailevalla teinipojalla. Tuskin. No ei siellä ovensuus ainakaan kukaan raskaaksi tule, jos sä sitä pelkäät. Eikä Eliaksen tapauksessa nyt sen huoneessakaan. Moikka, oli kiva tavata. Moikka! Moikka. No, oliks kiva ilta? No, hommat tuli hoidettu. Pitää vielä mennä tekemään läksyt. Mistä hommista sä nyt oikein puhut? Me etittiin naamiasasuja. Mose Juuli. Naamiasasuja. Teistä tulis kyllä aika söpö pari. Totta, mun puolesta sä voit viettää aikaa kenen kanssa haluat, mutta mites tuohon suhtaudutaan koulussa? Ihan hyvin. Enkä mä edes tiedä, ollaanko me mikään pari. Mä en vaan haluat sua kiusata. Sit kiusata, jos kiusataan. Mä en oo kaapissa kotona enkä koulussa. Keskittykääpäs nyt te iilimarot. Mä en mitään todellakaan rupee askartelemaan koko hommaa yksin. Miksi ei Iida tuu mukaan? Se on Eliaksen kanssa riidos. Minkä ihmeen takia? Pitkä juttu. Eikö sun mielestä mennä puhua Iidolla? Se ei varmaan ole sopii kanssa. Moi. Haluaisitko tulla meidän ryhmään? Suunnitellaan Moosen naamia siitä.
Me tarvittais lisää tyylitajua. Mut kato, mä en pettureet jeesaa. Se Facebook-video oli läppä. Sitä paitsi mä pyysin Larilta anteeksi. Mut se vaan suuttui ja uhkaili. No se on ihan oikein sulle. Häiritseekö tää Jöran sua? Ihan sama. Sä voit joka tapauksessa häipyä. Aika söpöä, kun sä puolustit mua. Vaikka olisin mä kyllä itekin pärjännyt. Totta kai mä tomaan naistani puolustan. Kiitakin tulla aina, jos sut anteeksi antaa. Mä haluun se sopii sunkin kanssa. Haluatko? Sä sovut vähempää kiinnosta. Noi kaksi ei taida antaa ihan heti anteeksi. No Iide varmaan antaiskin, mutta toi Matsu pilaa aina kaiken. No se nyt esittää tommoset kingiä. Mä lähden tekemään kouluhommia. Nähdään. Luuletko sä luistavasi näistä koristelujutuista? Sähän se meidän muotipelle oot. Muotitietoinen. Mä jatkan sitten ensi kerralla. Työn iloa. Hyvä helvetti. Kato nyt noita. Eikö sulla mitään rajaa? Mitä sä oikein puhut? Mä olisin sitten tiedä, vaikka sä haluat puhua sun kanssa. Mä halusin vaan sopia sen kanssa. Pysy vaan se oma tyttöystävässä luona. Tääkään tulko meidän eteen kuolaamaan. Miks mä ja Ville häiritään sua noin paljon? Kannattaa koittaa itse, jos noin paljon kiinnostaa. Pidä turpas kiinni, hintti! Mitä tää tapahtuu? Yritin mun pojasta. Mitä tällä oikein tapahtuu? Tää oli vaan jätkiä pientä vääntöä. Pientä vääntöä? Sä olit just lyömässä Elistä turpaa. Miten pää kerjäs? Mitä sä sanot? Kiusaaks toi jätkä sun? Tää ei kuulu sulle. Miten niin ei kuulu? Mä oon sun isäs. Joo, mut mä en oo enää mikään pikkupoika. Kiusaamista se oli, ei yhtään mitään muuta. Ja mä kun luulin, että se Lari on niin mukava poika. Tiedätkö sä yhtään, mistä niitä tuli riitaa? Ei. Eikö se vaikuttaisi liittyvä jotenkin Eliaksen uuteen poikaystävään? Eikö se hyväksy Eliaksen homo? No silti se vaikuttaa. Onneksi saa hillittyä itteni, jos tehnyt mille pyöritellä sitä junnua hangissa. Helena ei kotona. No mä halusinkin jutella itseasiassa sun kanssa. Totta, seurustelitko sä vielä sen Larin kanssa, joka oli siellä Marian hautajaisissa? Joo. Mitä sitten? Pyörittekö te samassa porukoissa olla Eliaksen ja sen uuden poikaystävän kanssa? Joskus. Jos meillä on vaikka samoja tunteja. Mut että vapaa-ajalla? No, Lari ja Elias on vähän erilaisia ihmisiä. Miksi tällaisia kyselet? Mä haluan tietää, että kiusataanko Eliasta. No, niin mä vähän arvelinkin. Johtuuko se siitä, että se on julkihomo? No, kaikki nyt ei ihan vaan ole niin suvaitsevaisia. Niin kuin esimerkiksi Lari. Moi. Mä ajattelin yllättää sut. No niin, tähän menikin mukavasti. Sä voitkin itse vastailla mun kysymyksiin. Mulla on ihan sama, onko se poika hintti vai ei? Just. Toi kuule kertokin ihan tarpeeksi. Mä varoitan sua, Nulikka. Sä pysyt erossa mun pojasta. Tässä saat vastaas muuttu. Ja olisiko kuule ihan huviksi, sitä sä et halua. Sä oot ihan fiksu tyttö. Valitse sä puoles huolella. Äläkä tee yhtään mitään, vaan miellyttääksesi muita. Miksi sun piti käydä sen päälle? No Elia, siitä on tullut tämmösen videon. Jos teki väärin, mut sun ei silti tarvi mätkiä sitä. Miksi sä puolustat sitä? Mitä sen tekaan tehdä sovintoa senkaan? On mulki joku raja. Elias on kuitenkin ollut mun paras kaveri. Mä tajus sua. Enkä mä sua. Jätä Elias rauhaa, jos sä haluat pitää mut.
Missä sä äijä oikein viipyy? Johon Lari vois tulla ja... Täällä on kyllä aika kylmä. Jätkät, hei. Tässä olisi vähän ohjelman numeroa illaksi. Mikä noin jemmassa? Sit kun heti koittaa, niin parempi, ettei me tunnisteta. Vie sumo katua, et se yppi silmille. Aika seksi asu. Onks tuon järjestä oma kieltä vapaaksi? Niin, no jos naamiaset on sun mielestä homojen hommaa, niin enköhän me pärjää siellä ilman sua. Teillä on varmaan tosi kiva eliäkseen muiden tyttöjen kanssa. Hei, eiks me sovittu, et sä lopetat ton kuittailun? Toi nyt vaan läppää. Joo, no tosi huonoa. Okei, mä en loukkaileeks herkkää sielu enää. Mä lupaan. Okei. Mitä me treeneihin? Pidä hauskaa. No, kai sä olet messi. Totta kai. Niin hyvä. Näet bileet sen heitä ei unohda. Löysit se puvu? Joo. Mä kuulin, että Lari kävi sun päälle. Sori. No eihän se nyt sun vikas oo. Eikö se voita sopii? Mä halus menettää mun parasta kaveria. No jos sä voit antaa anteeksi älien videopila. Moi. Moi. Mistä sä tuut? Kangaskaupasta. Pitää tehdä vielä pari juttua pukuun. Tuliko sulle jotain viime hetken ideoita vai? Joo, mä sain vähän vinkkejä Jannelta. Siis Janneko sua neuvo ompelee? Sitä ei välttämättä kannata ottaa ihan niin tosissaan. No, musta sen neuvot oli kyllä hyviä. Se mun eka puku olikin, no, vähän liian pitkä. No just, toi on niin Janne. Se ajattelee ihan jollain muulla kuin aivoilla. Joo, Ida on kyllä oikeas. Sun kannattaa ehkä vähän luottaa ittees. No, en mä halua nolata itteeni millään mummapuvulla. Haluat sä oikeesti katsoa tässä koko illan, ettei kukaan terästy tätä? Ei. Kuva silloin, kun sä oot siinä. En mä nyt tänne mitään vaan. Hei, Ville on tuolla. Se näytät hyvältä. Näytät paremmin. No, mikäs on virallisen valvojan arvio? No et sehän täysin oo sössinyt. Me tarjolle vielä tonne. Sori kun sanon, mut onneks Lari ei oo tää. No, tää ei ehkä oo ihan se juttu. Mut kyllä mulla on silti ikävä sitä. Ja mäkin haluu Halia. Sä oot Halia Eliasta. Mikä moikkas kaveri. Kuka toi on? En mä tiedä. Joku Ville kaveri varmaan. Näkyy aika hyväkin kaveri. Manas kuule pappi vähän prosenttia booliin, niin päästään fiilikseenkin. Mites parittaminen sujuu? No ihan hyvin. Haluut säkin listoilla? No kuule, ei kiitos. Ei sitten. Ota nyt limu ees. Ketähän noin jo? No en tiedä, mutta aika kulunut läppä. Hei, lähdetkö tanssiin? Ei kun nyt me etitään Ville. Tuollahan se on. Mennään sinne. Mitä hemmettiä sä oikein teet? Miten niin? Sä suutelit tota. Pidetään vaan vähän hauskaa. Pidät sä hauskaa munkikkaa? Mä nyt kuvitat sä noin mustasukkainen voit olla. Mä en kuvittele ainakaan yhtään mitään. Hei, tuuks mä mukaan? Ei tarvitse. Nääks mä huomenna? Ihan sama. Thank you.
Ihan turha juosta. Sen kun lyöt.